Hyvää huomenta. Siinäpä se takana tuo Snellmanin puisto ja katusottopaikka, missä tuossa tullaan soitettua kesällä aika paljon. Ja tässä on muun muassa tämä terassi takana, mistä ne immeiset kuunteloja. Käy antaa tippiä ja niin poispäin ja tälle. Mutta vielä ei ole tämä katusottoaika tässä ihan heti alkamassa. Että käydäänpäs tuossa ekana tuolla, onko se elävä säätiö vai mikä nykyään vai se elävä kauppa. Siellä on joku musiikkitapahtuma ja jotain puhetta tämmöstä. Käyn vähän siellä kahtomassa eka, että mitä sitä siellä on tarjolla ja sitten hyppeen käydä siellä näyttämässä sen Kuopion rautatieaseman tunneli, että missä olin ajatellut myös husisoja. VRL laittoon ja Väylävirasto kysymyksen tästä, että kun Tampereella soittavat kansan vastaavassa paikassa, niin että saako täällä Kuopiossa soittoa? Kysyin eilen sitä kahvilanpitäjältä, joka vinkkasi, että kysypäs VR:ltä, kun se omistaa nämä kiinteistöt, niin että hän ei ole kyllä ikinä tuolla nähnyt katusoittajia. Mutta kohta on, mikäli minä saan luvan sinne. Että siellä olisi hyvä sitten käydä soittamassa talavisin ja sadepäivinä. Tämmöistä, mutta lähdetään nyt käymään siellä elävässä kaupassa, säätiö, whatever. Kaatokkihanko. Kauppakavulla lattialämmitys. Näin se pyssyy tämä katu aika pitkälti sulaan. Ei tämä mitään energian tuhlasta ole, kun käsittääkseni tämä on semmoinen niinku tää lämmin vesi menossa takaisin tuonne lämpövoimalalle, joka on joka tapauksessa hukkalämpö, niin ne on vaan putket vedetty tarpeeksi tuohon lähelle tuota kivetystä, että se sitten lämmittää nämä tälle. Ai vitsi, miten hieno. Kameran kuvaa kyllä tuli tästä. Joo. Näinpä. Tässäkin sitä soitetaan yhden Kopposen Mikan kanssa ja kesällä meillä on setti tähän tulossa ja sitten HHH Triolla ainakin ja mitäs niitä, olikohan niitä muita? Hetkinen. No mulla on tällä hetkellä 5 eri projektia tässä, kenen kanssa teen yhteistyötä tässä kesän mittaan tällä hetkellä, että suottahan niitä tulla varmaan enemmänkin, mutta 5 niitä on tällä hetkellä omientojen lisäksi. Ihan hyvä näin, kun on vaihtelua. Mutta jospa nyt yrittäisi jatkoa tätä matkaa. Ihan jummi ja joka paikka. Se on tyypillistä minulle. Aina kun näkee jossain, jotta kiinnostavaa. Mikäs siellä? Sinänsä sen, kun istut siellä sohvalla tai muualla. Naati ihan matkasta. Jatketaan. No eipä hyvin pitkälle piästy, kun tuossa tuli mieleen heti, että mittäpä mieltä otta oksapojasta. Onko hieno vaan ihan hirveä? Hirveä hirvitys. En tiedä muuten, mutta on ainakin persoonallinen. Siitä lähettää. Taitteen tarkoitus on herättää tunteita ja tää on kyllä kuopiolaisissa herättänyt kyllä tunteita, että oksapoika. Kello on mennyt
tuossa 10 kohta ja huomullahan sitä on jo hiihtämässä käyty. 3 varttia rykäsin. On se liikkuminen on hieno. Ja sitten liikematkuuta jatkuu tässä pyöräillen kaupunkireissu. Jaha, tuotahan pitää maistaa. Joo, ehdottomasti. Kiehtoitko pitää tuota turistina kuin minä? Joo, eli otanko mä niinku kuvaa sinusta? Joo, siis se on päällä. Mutta niinku kohdistan vaan. Siis siitä vuotta minä tiedäpä sitä nyt olla, että noniin. Kiitoksia kokille. Joo, ole hyvä, ole hyvä. Otetaanko täältäkin suunnasta? Joo. Mitä tämä on? Ja se on maustekakkua. Ja se toinen oli savuporo täytteinen ruisnappi. Oi miten hyppä. Joo. Tuossa meidän Ahjon tämän viikon ruokalista on. Joo. Ja sitten on Elävästä säätiöstä, niin noita meidän palvelumuodoista on esitteitä. Janna. Erittäin hyvä tuo. Mitä tuossa on? Siinä on semmoinen moussepohja, sit on sitä savuporoa, piparijuurta, sitruunamehua, suolaa ja mustapippuria. Ja timjami on tuo yrtti. Saatko tuohon reseptin jostain? No kyllä, sinä sen saat. Voi, minä sen sulle kirjoittaa johonkin. On hyvä. Piti ihan resepti pyytää, että voin kertoa, että oli muuten hyvä. Wow. Tuossa on tuo stakke takana ja ei näy ketään. Kysyä, että milloin tulee joku tuohon soittamaan. Jaha, mitte sitä sinä tiedät? Eli me tehdään ommellaan tässä tuommoista yhteisöllistä huivia. Jaha. Eli nämä kankaat, mitä me tässä käytetään, on niitä meidän asiakkaiden tuomia poistotekstiiliin meneviä kankaita. Joo. Ja me niistä nyt leikellään sitten palasia tähän meidän yhteisöllisiin huiviin. Siis yhteisöllisen huiviin? Huiviin, kyllä. Siis, kyllä. Siis, eli tuossa on jo meillä pieni pätkä tehtynä tätä yhteisöllistä huivia. Aha. Ja nyt loppusijoituspaikka ei ole vielä ihan tiedossa, että mihin se tulee, mutta tarkoitus tätä on tehdä. Joo. Paljon monia metrejä, että tehdään ommellaan, että on meillä monessa projektissa on tehty, on matkuksessa ommeltu ja niin. Eri paikoissa, eri tilanteissa on ommeltu. Kyllä. Monissa paikoissa ja asiakkaat saa myös tulla tätä tekemään, että se tässä on se tarkoituskin, että ei me pelkästään myötä ompele, vaan myös hyvä. Asiakkaat saa osallistua tähän tekemiseen. Loistava, kiitoksia. Olkaa hyvä. Siellä on pyörän korjuu vai mikä? Vai eikö siis mikä piste vai? Joo, tai siis tuo Elämäsäätiön pyöräpajan puolesta pitää tämmöistä pientä pistettä, missä voi asiakkaat tulla kysymään, että jos on jotakin, mikä mietityttää pyörän puolossa, niin voin vähän parhaan. Missä on tämä pyöräpaja? Ei se ole täällä. Se on tässä samassa talossa. Se on vaan ai on vaan? On. Siis kun se ennen oli tuossa Fenestron tilossa. Milloin se on tänne muuttanut? Mitähän tästä on? Muutamisen vuoden. Joo. Aha. Te olette varmaan ihan kilpailukykyinen muihin pyöräkorjaamoihin verrattuna, veikkoisin, että onko varaosa suotavilla ja joo. Vanteita sun muuta. Tämä nyt on vähän sen tyyppinen tämän säätiön systeemi, että pääsääntöisesti me tehdään tähän myyntiin pyöriä, että niin kuin joo. Lahjoituspyöriä huollettaa. Esimerkiksi tämäkin pyörä, niin tämä on ihan riisuttu paloiksi ja puhistettu rasvattu osat ja vaihto-osia sitä mukaan, mitä tarvitsee. Se pääpointti on valmentautujien opettaminen ja sitten se, että saadaan tähän myyntiin noita kierrätyspyöriä siinä kunnossa, että ne on oikeasti turvallisia asiakkaille ajettu. Nytpä onkin mielenkiintoista, kun täällä on tämä musapuoli, että mitä mä tulin tänne kahtomakki, että tässä onkin musapaja ohjoja, että mitä te niin kuin teette ja silleen? No musapajan puoli on nyt siis nimenomaan tätä siis tehdään musiikkia, äänitetään, tehdään esittelyvideota tällä hetkellä omalle firmalle, säätiön esittelyvideota, kuvataan, editoidaan. Sitten huoletaan näitä kierrätyssoittimia,
laitetaan myyntiin, katsotaan niille hinnat kummalle ja mitäs muuta. Sitten tuota vanhoja tuota vinyylilevyjä, ne on kanssa meillä tässä uutena hommana, että käydään vinyylilevyjä läpi, niitä tulee aika paljon kierrätykseen, niitä on tuolla. Joo. Käydään läpi ja etsitään niistä tietoja. Mistä tänne nämä niin kun harjoittelijat ohjautuu? No, harjoittelijat ohjautuu niin kun nyt siis TE-toimiston kautta, sitten sosiaalitoimin kautta, että niin kun riippuen sopimusmuodosta aina sitä kautta, mutta niin kun, mutta nämä niin kun kaikenlaisilla sopimuksilla. Joo. Ja on nuoria ja on vanhoja, että no nuoriso on enempi, mutta ai miten mielenkiintoinen. Mikä se nuori nykyään on? Niin, mutta kaiken ikäiset. Mielenkiintoinen olla, että ohuesti on sulle kattelinen, kun sulla tämmöistä vettä. No joo, ei. Tämä on ihan mukavaa. Kyllä. Ihan mukavaa hommaa tätä tehdä tässä. Että tulee kaikenlaisia ihmisiä ja laitteita vastaan. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja tähän se löytyi muusikko, että soitatko omia vai kovereita? Omia biisejä suurimmaksi osaksi. Oi. Miten pikkukeikalla tässä? Miten kauan olet musiikkia tehnyt? Mä oon tehnyt musiikkia aina, mutta tämmöisenään musiikkia mä oon tehnyt 2020 eteenpäin. Ennen sitäkin on kyllä syntynyt ihan siis lapsena, tuli jo muutamia biisejä tehtyä, mitä äiti sitten kirjoitteli ylös, kun kuuli, että hei, nuo ei ole muuten olemassa olevia biisejä. Joo, hieno. Onko minkä verran niin kuin ootko mitenkään niin kuin aktiivinen keikkailussa vai mitenkä? Tällä hetkellä en hirveästi vielä keikkoile, että suuremmaksi osaksi on tällaista niin kuin just kun mä oon elävässä ihan museopajalla, niin sieltä minut tänne pyydettiin tähän tämmöiseen pienen tapahtumaan. Kyllä. Että tämän tyyppisiä keikkoja suurimmaksi osaksi tällä hetkellä muutamia niin kuin ihan maksullisia keikkoja on tehnyt, mutta toivottavasti tulevaisuudessa enemmän. Joo. Ai, kiitoksia, loistava, että mielenkiinnolla oota, että ja ei muuta kuin hyvää keikkaa. Yes, rautatieasema. Käydäänpäs tuolla katsoa sitä katusottopaikkoa, mistä minä äsken höpöytin. Joo, elikkä tämä tunneli. Täällä olisi tarkoitus katua soittaa, tai tunneli soittaa tässä tapauksessa. Tämmönen. Haluan vähän semmoinen, että sä kuulet ihan sitten, että miten se on kokeilussa. Niin kyllä. Se on hyvä asenne. Tuossa voisi olla yksi mahdollinen paikka tuossa, kun nämä ihmiset tulee tuolta. Taikka sitten tuolta ja tuolta toisesta puolelta. Mutta sitten ehkä parempi paikka olisi tässä, tämä aura tässä, joko tuossa tai sitten tuossa, erittäin hyvä paikka. Tämmönen paikka olisi tiellä, minnekään olisi kovaa kytö päästä soittelemaan. Trupatuuri. Että tämmönen. Tämmöstä tänne ja jatketaan seuraavassa jaksossa.